miten ylipainehappihoito toimii. Täällä Turun Oxygen Clinicillä meillä on 3 tämmöistä kovakuorista ylipainehappihoitolaitetta. Asiakas menee sisälle makaamaan tämän laitteeseen. Siellä voi nukkua päikkärit, voi lukea kirjaa tai vaikka telkkarista katsella jotain ohjelmaa. Laitetaan happimaski tai happiviikset päälle, sen kautta hengitetään lisää happia ja ylipaine ja tämä lisähappiyhdistelmä auttaa, että me saadaan lisää happea verenkiertoon, se menee kudoksille ja se aikaan saa ne kaikki hyvät terveyshyödyt tästä ylipainehappihoidosta. Hoidon aluksi laitetaan luukku kiinni, sitten laitetaan paine nousemaan, luukku sinetöityy kiinni tätä kammioa vasten ja laitetaan hapen tulo päälle. Paineen nousus kestää noin 10 minuuttia ja sen aikana on ihan normaalia, että alkaa tulla epämiellyttävää tunnetta korviin. Se saattaa korvat mennä lukkoon ihan niin kuin lentokoneessa olisi. Jos se tuntuu liian voimakkaalta, niin täältä venttiilistä me päästään hiukan ilmaa pois, jolloin se paine nousee hitaammin. Tai se paineen nousu voidaan pysäyttää tiettyyn pisteeseen ja ei nostetakaan ihan täyteen paineeseen, vaan jätetään vähän matalammalle. Se epämiellyttävyys ja sen tunne korvissa on ihan normaalia ja muutama hoitokerran jälkeen korva tottuu siihen ja se yleensä lakkaa kokonaan. Mutta sitä ei kannata säikähtää ja jos se tuntuu voimakkaalta, niin me voidaan tosiaan nostaa hitaammin painetta tai jättää se paine sitten matalammalle ekalla hoitokerralla ja sitten kokeillaan seuraavalla hoitokerralla nostaa sitä vähän korkeammalle. No, sitten hoidossa ollaan yhteensä se paineen nousun mukaan lukien 60 minuuttia tai 90 minuuttia. Meidän tutustumiskäynti on 60 minuuttia, koska siinä ehtii huomaamaan reaktio kropassa, mutta se ei ole niin pitkä, että jos tuleekin joku väsymysreaktio tai muu, että tulisi liian suuri annos kerralla. 95% porukka on täysin ok, 60 minuutin kerralla ei mitään, ja seuraavalla kerralla heidän kannattaa ottaa 90 minuutin kerralla. Mutta silloin täällä on jollain henkilöllä, jos se 60 minuuttia on tarpeeksi iso stimulaatioärsyke keholle, että se on riittävä. Ja sen takia meillä on myynnissä sekä 60 että 90 minuutin aikoja, vaikka me suositellaan 90 minuutin aikaa, jos sun keho vaan kestää sen. No, sitten kun hoitoaika tulee päätökseen, niin me lähdetään laskemaan painetta. Sitä lasketaan vähintään 5 minuuttia, joidenkin henkilöiden kohdalla vähän kauemmin, jos korva kestää kauemmin tottua siihen paineen muutokseen. Tämän hoidon aikana tuolla on tuo puhelin sisällä. Sieltä voi painaa, pirauttaa ja sitten meidän asiakaspalvelija tulee tähän näin, voi jutella tästä näin puhelimen kautta. Esimerkiksi just se, että hei, pysäytetäänkö paineen nousu, onko kaikki ok, onko jotain. Ja jos nyt tulee kiire tulla täältä kammiosta ulos, niin täältä pääsee minuutissa ulos, kun me avataan tämä venttiili. Ja tässä on myös tämmöinen venttiili, sisäpuolella nappi, mitä painamalla voi päästää painetta pois. Mutta me suositellaan, että paineen lasku tapahtuu noin 5 minuutin aikana, jotta korvalla ja keholla on aikaa tottua siihen, se ei tule liian nopeasti. Sama juttu, että jos sukeltajat nousee vaikka liian nopeasti pintaan sieltä paineesta, niin se ei ole hyvä keholle. Mutta jos tulee hätätilanne, niin tarvittaessa minuutissa pääsee ulos. Ja tosiaan, onko tästä apua juuri sun keholle, sun terveyteen ja hyvinvointiin? Se selviää kaikkien parhaiten tulemalla kokeilemaan. Meillä on tällä hetkellä tutustumiskäynti 60 minuuttia myynnissä 36 €. Ja meidän nettisivuilta löytää tarkemman listan myös vasta-aiheista, esteistä, milloin ei kannata tulla hoitoon. Ja ei muuta kuin meidän nettisivuille, varaile aikaa. Jos joku mietityttää, sopiiko sitä just sun tilanteeseen, niin oo meihin yhteydessä, niin jutellaan tarkemmin.